till skogen. Vi ska nämligen titta på en demonstration av en skogsharvester. Olemme nyt siirtyneet kirkosta tuonne Myrkyn metsiin, jossa juuri on alkamassa Koneketosen esittely miniharvesterista. Joo, eli niin meillä on konenäytös Koneketosen ja Sampo Rosenlevin kanssa täällä Karjoen myrkyssä ja hieman loskainen keli, mutta porukka on ihan mukavasti tullut paikalle. Hakkuut on käynnissä tässä takana, tehdään harvennushakkuuta ja Onko UPM usein mukana tällaisissa työnäytöksissä? Kyllä joo, että Koneketoselta kysyttiin että olisiko meillä työmaata ja sitten katseltiin työmaa, että kyllä meillä just oli Isojoellakin oli joku aika oli työnäytös, tuossa harvennusnäytös kanssa ihan muutama kuukausi sitten, että kyllä näitä on järjestetty. Tämä on aika nuorta metsää kuitenkin. No joo, että tämä on tällainen ensiharvennus metsästä tässä. No joo, ja metsänomistajille vielä sellaisia terveisiä, että vaikka talouden näkymät on ehkä hieman ollut etuaika puhutaan asiaa sen puolella. Kaikille puulle on kyllä kysyntää. Niin, Lauri Ketonen täällä Myrkyn metsässä, vai onko tämä Karjoke, en tiedä kumpaa on, mutta Karjoki Myrkyn metsä on tällainen esittelytilaisuus veneellä. Mitä täällä esitellään? Meillä on siellä yhteisnäytös. Meillä on Rosenlevi, joka teki alustakoneita, ja meillä on tämä metsän puunostaja, eli UPM, ja sitten meidän oma konepaja Koneketonen. Ja meillä on teemana täällä niin tällainen kevyen kaluston esittely, että mehän niin kuin me halutaan näyttää, että niilläkin saadaan puuta tehtyä, että vaikka nykyään niin kuin pyritään puunkorjuuta niin siirtämään isoille koneille, niin meillä on tällainen ollut monen vuoden projekti saada niin lisää tehoa näihin pikkukoneisiin. Ja nyt me esitellään tällainen kone, millä on käytännössä saavutettu jo 1500 runkoa päivässä. Eli siinä on tehty kaikkia pieniä juttuja. Mikään ei ole suuri juttu, mutta kaikki yksityiskohdat on hiottu. Ja nyt ollaan lähellä sitä 1500 rungon päivävauhtia. Siihen on jo muutamat urakoitsijat on päässyt siihen jo. Ja niin. Nyt tästä on niin kuin sitten tämä markkinointikampanja lähtenyt liikkeelle, että nyt meillä on kone, mikä pärjää näille isommillekin koneille niin näissä pienimmissä metsissä. Ja tietysti kun on pieni mettä, niin on pienemmät koneet käy ja sitten tavallaan pyritään saamaan tällainen monitahoinen juttu, että tuntuu, että metsänomistajat tykkää näistä pienistä koneista, että on tällainen yhteinen tavoite, että metsänomistajat myisivät puuta ja ne haluaisivat tulla katsomaan, että minkälaista koneella tehdään ja aiheuttaako paljon maastovaurioita ja korjuuvaurioita ja vaikka nyt tällainen märkä aika, niin nyt kaikki voi todeta, että hyvin niin kuin maasto pitää ja tiheäkin metsä jää siistiksi ja tavaraa tulee aika paljon ja tavara on siistiä. Eli tämä on tyypillinen tällainen paikka, missä markkinoidaan koneellista puunkorjuuta metsänomistajille, koneyrittäjille uusia koneratkaisuja ja sitten tietysti metsäyhtiöille tällaisia toimivia korjukonsepteja. Onko tällä koneella on jonkunmoinen limitti, kuinka isoja puuta se pystyy käsittelemään? Tämä on meidän tällainen toiseksi pienin kone, eli tämän kapasiteetti on käytännössä 30 senttiä. Ehkä vähän isompiakin voi tehdä taitava kaveri, mutta kuitenkin se on niin kuin tarkoitettu tällaiseen
väljennyksiä sitten, niin omiahan tämä on niin kuin harvennuksilla, että harvennukset ja sitten niin tilapäisten väljennyshakkuu, ne on tälle koneelle parhaimpia valstoja. Teillähän on monta erilaista konetta. Tämä on pienin niistä, mutta sitten on joku tonninenkin. Tämä oli 51. Mitä siinä välillä vielä on? No meillä on nykyään on kysyntä ajatellut niin, että tämä kaikkiin suurimmallinen pois, se on jäänyt käytännössä pois, että on siirtynyt painopistettä ennen saaneen tyyppi kuin 800, joka ottaa noin 80 senttisen puun ja niitä menee lähinnä tuonne Pohjois-Amerikkaan ja tälläkin hetkellä kysyntä on sinne aika hyvä. Että vaikka Eurooppa ei vedä, mutta niin Pohjois-Amerikka vetää hyvin. Sitten meillä on tällainen kuin 600-sarja, joka ottaa noin 60 senttiset puut. Niitä menee Keski-Eurooppaan ja Pohjois-Amerikkaan. Sitten meillä on tällainen kuin 500-sarja, mikä on täällä lähinnä Ruotsiin menee niitä. Ja sitten tällainen yleiskone, mikä on Suomeen, niin sen tyyppinumero on Keto 150. Niitä menee kotimaahan aika, se on meillä eniten tällä hetkellä myyty kone. Että tällä hetkellä kappalemäärästä eniten. Vaikkakin tämä 51, joka on tästä reilusti pienempi, niin ne on niin kuin kisaa keskenään, että kumpaan kun myydään. Mutta tällä hetkellä tänä vuonna 150 on myyty enemmän, koska se on sellainen yleismalli Japani, ja Japani on meille hyvin suuri markkina tänä menneenä vuonna. Ja sitten meillä on vielä tällainen harvennusten yleiskone, se on niin kuin Keto 100 näiden kahden välistä, ja sitä menee Japaniin ja Suomeenkin näihin varsinaisiin metsätraktoriin. Se on tällainen kone, mikä pystyy tekemään sitten jo tukkimettiä. Että näistä kaikista syntyy sitten tällainen tuoteperhe. Mutta vielä pitää mainita tämä kaikkiin pienin, jonka tällainen nimi kuin Keto Forst, jota menee aika paljon tällä hetkellä Ruotsiin. Ruotsi on tämä niin kuin, se tehdään tosi pienillä alustakoneilla niitä harvennuksia, tällaisia muun muassa sähkölinjoja avataan, näitä tehdään niitä raivaustöitä, niin justiin näillä pienillä koneilla, koska sielläkin on sateita ollut pitkän aikaa ja maastot on niin pehmoisia, niin tämä kevyt kalusto on siihen sopinut hyvin. Niin, vielä siitä, että millaisia työmenetelmiä on sitten olemassa näiden koneiden suhteen? Tämä on tyypillinen harvennushakkuu, eli tässä tehdään niin pikkutukkia ja sitten kuitua ja nähtävästi jonkun verran energiapuuta. Mutta niin oksiahan ei täällä kerätä ollenkaan. Että nyt on monin paikoin, kun on päätehakkuu, niin halutaan kerätä oksat pois ja sitten se johtaa siihen, että tällaisena märkänäkin aikana niin mettään ei jää mitään kantopintaa, eli niin tällä työmaalla voidaan oksat niin jättää tähän ajouralle ja sehän auttaa koneen liikkumista ja varsinkin ajokoneen liikkumista, kun niitä voidaan ajaa näiden hakkuutähteiden ylitte. Nehän kantaa hyvin. Mutta nyt tällaisia leimikoita, missä kerätään kaikki pois, niin siellä on niin kuin ongelma tämä niin kulku, kun hakkuutähteet kerätään kasoihin ja sitten koneet joutuu liikkumaan tuossa paljalla maaperällä. Ja mutta paljon ollaan nyt menossa siihen, että niin vaikka kerätäänkin oksia pois, mutta tehdään vain pikkutukkia tai tukkia ja sitten kaikki loppuetaan energiapuuksi, eikä niin kuin tästä tehdään, niin tällä työmaalla tehdään niin kuin kuituakin, mutta niin on paljon työmaita, varsinkin tuolla Pohjois-Suomessa, että otetaan tukit pois ja sitten kaikki muu, joka ennen meni osittain kuiduksi, niin nyt menee kaikki energiapuuksi. Mutta kuitenkin vältää silti vielä, ei välttämättä oteta hakkuutähteitä. Eli puu ajetaan tuonne jonkin 3-4 senttiin, niin silloin niitä hakkuutähteitä ei niin paljon jääkään. Eli tällainen on aika yleistä Pohjois-Suomessa. Ja täälläkin muutamat yksityiset ostaa näitä kuitumettiä niin suoraan energiapuuksi, että tehdään vain yhtä laatua. Kun täällä taas tällä työmaalla saattaa olla 10 eri laatua, että on pikkutukkia, voi olla normaalitukkeja ja sitten meillä on kuitua, on mäntyä, koivua, kuusta ja sitten vielä on tätä energiapuuta. Mutta kaikki haluaa tällaista koneella tehtyä energiapuuta, koska se kuivaa hyvin äkkiä
Eli muutama keväällä, niin muutama viikko, niin sen kuivumusprosessi on lähtenyt hyvin liikkeelle ja tällainen koneella tehty energiapuu on niin kysytty, että se kaikki menee kaupaan. Eli sen takia tämä koneellinen korjuu, kun sitä ajetaan oksat pois, niin se on niin tulos enempi suosioon, että niin halutaan niin nimenomaan ajaa sitä oksat pois, koska samalla koneen tämän puun kuori irtoaa ja se kuivumusprosessi on hyvin nopea. Ja se säästää ajokoneitakin, kun ei tarvitse ajaa vettä sieltä metsästä, vaan ajetaan vain sitä kuivaa puuta sitten tuossa loppukeväästä. Tällaista paljon on nyt tullut nyt näitä viimeisen vuotena. No seuraava teema on sitten mikä? No, meillä on nyt kun näitä pikkukoneita on saatu liikkeelle ja no, tällainen isompi teema. Meillä oli vuonna 2000, meillä oli tällainen kun keto oli tehty 2000 ketoa vuonna 2000. Ja nyt sitten niin ajattelin, että kun seuraavan kerran pidetään jotakin juhlia, niin se on 5000 kappaletta, mutta täytyy sanoa, että multa loppuu ikä kesken, että nyt on pakko niin kuin ottaa tämä 4000 väliin. Eli nyt sitten niin meillä valmistuu kevättalvella 4000 hakkuupää. Ja sitten meillä on siinä vähän tarkoitus niin kuin juhlistaa tilannetta ja nyt on alustavasti on sovittu tämä Metsäkonemuseo Lusto, joka on täällä Punkaharjulla, tällainen aivan uusi museo, missä on aika paljon koneellista puunkorjuutakin, niin on alustavasti tämän johtajan kanssa sovittu, että me lahjoitamme sinne numero 2 hakkuupään sinne museolle samalla kertaa sitten, kun meillä on tämä 4000 konetta tullut täyteen. Eli tällainen teema meillä on nyt ensi keväänä, tämä on jo niin kuin aika pitkälle sovittu. Jotain uusia tuotteitakin tulee keväällä, mutta niistä sitten myöhemmin, mutta ollaan nyt kaikesta huolimatta, niin vaikka Eurooppa on ja Suomi on vähän hiljaisempi kuin normaalisti, mutta sitten muualla päin Pohjois-Amerikka on niin kuin herännyt ja Japani menee samaa vauhtia kuin ennenkin ja sitten Etelä-Eurooppa on aika hyvin vetää. Ollaan kuitenkin ensi vuodeksi vielä hyvinkin toiverikkaita, että nyt tällä hetkellä ainakin on vielä hyvin töitä. Eihän sitä koskaan niin pitkälle tiedä, mutta kaikki nämä niin kuin vaikuttaa pieneltä osaltaan. Jopa tällainen pieni näyttelykin on niin yksi osa tästä, että saadaan tätä myyntiä ylläpidettyä. Kiitos sulle. Se on kuulemma vissiin kaikki samaa sahaa. Ei sit 1000 ole millään. Ei. Ei varmaan. Kuinka paljon laudut on kouralla ajettu? Ei tiedä monta saattaa. Tällä vai? Niin. Se oli niin kuin meni... Helmikuussa meni Esaksi. Se Esa joi talve ja mitä se on? Ne istuu sitten, siellä on hyvä istua. Juupas puoreena. No joo, no nyt Leimikkokartta ja aloita ihan alusta. leimikkokartta ja GPS näyttää aina paikannuksen, mihin me mennään täällä leimikolla, ja se helpottaa tosi paljon pimeällä hakkuuta ja muutenkin, että pysytään rajojen sisäpuolella. Ja sitten löytyy mittalaitesivu täältä ja täältä nähdään kaikki, mitä on päivän mittaan tehty ja saadaan säädettyä tätä ja mitat muutettua ja tiedonsiirrot ja sun muuta. Ja sitten järjestelmään, vettäyhtiön järjestelmään aina iltaisin laitetaan sitten kerran päivässä lähetys, että mitä on niin kuin tehty, paljonko on tavaraa tullut ja. Tämä siis mittaa sitten, mitkä kaikki mittaukset? Tää mittaa kaikki kuutioitteen puut, paljonko tulee kuutioita, pituudet, sitten litratilavuudet ja kaikki, niin se kuutioittaa tämä mittalaite ja sieltä nähdään sitten, että paljonko on tullut ja paljonko on mitäkin laatua esimerkiksi, tukkia tai kuitua tai muuta.
Ja ne lähetetään sitten aina päivittäin yhtiöiden järjestelmiin. Ja saat sitten tietää päivän kulusta paljonko on mennyt koneen läpi vai? Joo, mä näen sen vaikka joka puun jälkeen, että minkä kokoinen se oli. Mä saan tuolta katsottua paljonko on tullut tuota kuutioita ja kaikki ne jää tonne raportit. Ja miten muita tähän kuuluu sitten kun tämä joystick ja nämä laitteet ja sitten tämä taulu, tämä monitori tuossa noin, mitä muuta siihen kuuluu? No tuohon tietokoneeseen nyt itse ei kuulu, mutta koneeseen paljon muuta kuuluu, että täällä on sitten joustikit, millä ohjataan kuormaajaa ja koneen ajoa. Sitten täällä on polkimet, millä ajetaan eteen ja taakse. Ja sitten on puutavaralajia, valitaan näistä nappuloista ja puutavaralajien mittoja. Ja täällä on sitten yleiset sitten, mitä on valokatkaisijaa ja muuta sellaista sähkökatkaisijaa vimpaimia. Täältä löytyy kontrollisakset sitten, millä otetaan tuo tietokoneen arpua tuolta kontrollirunkoja, niin me käydään se mitta tarkistamassa sitten näillä saksilla ja sitten tiedot aina lähetetään täältä, että paljonko tämä on saanut puun tilavuudeksi, niin nämä lähetetään sitten taas tonne tietokoneelle ja ne jää sitten kaas muistiin sinne, että nähdään pitääkö mittalaite paikkaansa. Eli sinä ei tarvitse periaatteessa tehdä mitään muuta kuin ajaa ja kone tekee sitä loput. Joo, ja no kyllä mä sitten teen aina päätökset, että jos on mutkasta puuta, että sitten tehdään kuitua ja mitä laatua sitten tehdään, niin totta kai kone auttaa siinä apteerauksessa. Se aina suosittelee, että mitä puuta sitä tehdään, mutta kuljettaja on se lopullisesti, joka sen päättää, että mitä sitä tehdään sitten. Että koneet on paljon tuolla maailmalla vai? No kyllä me sanotaanko 50 kilometrin säteellä Isojoelta pyöritään. Että harvoin ne siinä kotinurkilla, mutta kyllä ne siinäkin saattaa olla. Että semmoisella alueella mä pyörin. Kiitos sinulle. Kiitos.